kyllä saa. Hyvä yleisö, me olemme Eläkeliiton Posion yhdistyksen ilmaisuryhmä Hymyhuulet. Ja tänä iltana teille esiintyy Sirkus Hymyhuulet, joka on noin 3 viikkoa vanha esitys. Kaikki vaaralliset ja hienot temput ei meiltä aivan vielä onnistu, mutta ymmärrystä, hyvä yleisö. Voitte siitä huolimatta taputtaa, että joku temppu menee ihan pieleen. Mutta minä esittelen teille nyt tämän porukkamme. Tässä on sirkusdirektööri Olli. Taputuksia. Sieltä tulee Helmi, joka esiintyy kaksoisroolissa. Hän on ensiksi Pelle ja sitten hän on Savotan kokki. Hän on itse ollut täällä nuorena tyttönä kokkina. Ja sieltä tulee meidän taikuri Lauri, joka on myös kaksoisroolissa. Hän esittää hienoja taikatemppuja ja sitten siirtyy tämän Helmikokin apupojaksi Savotalle. Sitten sieltä tulee Leena, meidän sirkusprinsessa. Me näemme vaarallisen numeron. Katsotaan, miten se onnistuu näin lyhyellä harjoittelulla. Ja sitten on Irma, joka on nyt pelkästään kauppa-apulainen. Hän on Lohirannan kaupasta. Ja sitten sieltä tulee Liisa, joka on kaukomailta tullut käärmeen rumoja ja hänen avustajansa Elvi. Ja sitten on meidän soittajaporukka ja siellä on Sulo, Hanuristi ja sitten rumpalipoika Laina. Ja täältä tulee sitten maailman vahvin mies. Sitten me näemme lopuksi tällaisen numeron. Hän on Kalervo. Ja jokaisella Savotalla pitää olla aina tällainen ilolintu. Laita vähän kyselistä piikkiin. Hyvitys, Savotan Sanni. No niin, ja sitten me aloitetaan nämä esitykset. Ja ensimmäisenä meillä oli vuorossa tämä taikatemppu. Katsotaanpa, miten nyt Laurilta onnistuu taikominen. Ja kyllä Hymyhuulilta vaaditaan nyt vähän semmoista apua, taikasanoja sun muita. Katsotaan, sieltä pitäisi löytyä kaniini. Kaikki toivon mukaan. Suolaa, suolaa, enemmän suolaa. Ja suolaa, juu! Mitähän sieltä tulee? Maailman suurin käpy! Ei onnistunut ensimmäisellä kerralla tämä kani. Toinen yritys. Suolaa, suolaa, enemmän suolaa, lisää suolaa. Jokohan nyt tulee kaniini. Ei tuli hiiri. Avustaja vie hiiren jonnekin nurkan taakse. Sitten annetaan vielä 3. yritys. Suolaa, suolaa, enemmän suolaa, lisää suolaa. Juu! Simsalabim! Nyt on pakko onnistua, oli sen verran jämerä. Hyvä Lauri, hienoa. Ja taikuri avusteinen siirtyy sitten takavasemmalle. Ja sitten avustajat, nuora-avustajat paikalle. Meillä on erittäin vaarallinen numero. Meidän sirkusprinsessamme yrittää kiivetä tonne vaijerille ja katsotaan, miten hänen käy. Lennoprinsessa kokeilee vähän vaijerin kestävyyttä, että uskaltaako tuohon mennä ja nouseekohan se jalkakaan yhtään noin korkealle. Helmipelle yrittää rohkaista siinä. Oi. Joko on prinsessa valmiina? No niin, nyt pyydän hiljaisuutta, täydellinen hiljaisuus. Paitsi Helmipellelle annetaan lupa vähän lauleskella.
No niin. Me oomme Lohirannan lapsia ja osaamme soitella. Me oomme Lohirannan lapsia. Hienoa. Jätetään luotua vielä takaisin, katsotaan onnistuuko se. Upeeta. Hyvä. No sitten seuraavaksi meillä on vuorossa tämä käärmeen Lumo ja Liisa. Ja Elvi avustaa. Nyt käärme on lukittuna tuonne kannen alle kiuluun. Ja soitolla pitäisi sieltä nousta käärme. Katsotaan kuinka käy tämän tempun. Oi, sieltä nousee käärme. Punainen vaarallinen käärme. Apua. Sinne se menee pitkin hiekkatannelta. Vieläkö te saatte sen sinne takaisin? Onnistuu varmaan. Hyvä Elvi. Äkkiä kansi päälle. Äkkiä kansi päälle ja vien tuonkin tynnyrit pois tuosta. Mä vien tän vähän syrjään, että ei häiritse niitä muita ohjelmanumeroita. Joo. No niin, sitten meillä on vuorossa maailman vahvin mies. Avustajat. Ei kun avustajat tuovat nämä 1000 kiloa tähän paikalle ja maailman vahvinta miestä avustaa tietenkin Savotan Sanni. Älkää vaan loukatko. Tarvittaisiko vielä yksi avustaja tänne kantamaan tätä 1000 kiloa? Meillä ei ole liikaa hymyhuulia, ettei käynyt sovi loukkaantua. No istu vaan siihen. Istuko minä kuvastaa koko ajan? Onkohan tässä hyvä paikka nostaa? No niin, siinä on aika tasainen. Kiitos avustajille. Sitten maailman vahvin mies. Katsotaanpa nouseeko se. Oi, tää on kyllä jännittävää. 1000 kiloa. 1000 kiloa painoa on. Oi. Ei ihan. Rinnalle nousi jo. Vieläkö nousee ylemmäs? Maailman vahvin mies nosti 1000 kiloa noin vaan. Vieläkö haluat uusia tämän yrityksen vai? Tää riittää. Eri maksusta. No niin, avustaja Sanni siihen paikalle. Ja Sanni halaa. Mutta nyt pitäisi saada pois tuo 1000 kiloa tosta, että se ei oikein yksistään nouse. Eikä enää oikein raskita tuota voimamiestä. Oi, teilläkin alkaa voimat. Olet nyt taikajuomaa juomassa. No niin, ja sitten meillä tämä esitys on tavallaan kaksiosainen, että Savotan Sannin laululla niin me sitten siirrymme tänne Lohirannan keittiöön ja sitten täällä on kauppa. Mutta nyt me pyysimme YouTubesta avuksi Matti Jurvaa soittamaan tämä Savotan Sanni. Kyllä me tää osataan laulaakin, mutta meillä sattui tämmönen mahtava Teijo äänimies tänne, niin hän antaa tulla tämän Savotan Sannin YouTubesta ja me sitten lauletaan tässä vähän matkassa. Antaapa tulla Teijo. Randers Orkesteri ja Matti Jurva esittävät jenkan Savotan Sanni. Yes. Ja se tuli palopontturin reunalla, jossa istui ja hängitteli. Savotan Sannia koljata vikkaa mieleni muistutteli.
Sannikin tuli kahvin laittajaksi. Vaikka me joukolla kuumitkin, hän tuli poikien harrajaksi. Onnistuko Jenkka voimamieheltä? Savotan Sannin kiiltokengät, ne tanssissa narahtei. Poikien sydän sitä tanssi, Kaisa lemmestä vavahtei. Kun tuli suvi, oli Sannilla huvi meitä poikia kiihdytellä. Pojat me iltaisin koitettiin noita tunteita viihdytellä. Kun pojat me ponttulla pelattiin, niin Sanni oli suurin voitto. Savotan Sannin nauru, se raikui kun harmonipelin soitto. Syksy kun tuli, niin Sannikin meni ja ponttulla satoi lunta. Pojat me kaihon muisteltiin, oli kesä kuin kaunista unta. Kiitos äänimies Teijo, kiitos YouTube, kiitos Matti Jurva. Sitten siirrymme tonne Lohirannalle. Täällä on kauppialla kaikenlaista tavaraa, minullekin voi käydä ostamassa. Hei, siellä on ensin kahvia. Voimamies mennä kaljalta. Suolaa, voita ja maitoa. Ja kaljaa. Ja kaljaa. Ja kahvi. No niin. Mutta ensin tuli uuni. Ja minä otan siitä vettä. Meillä on kauhakauni. Kannattako enää kuvata? Kauha on kauha. Annetaanpa mikrofoni näille. Meillä on kauhavietti. Meillä on kauha varastettu. Ei tarvitsisi mennä tuonne umppaan noiden toisten mukana, ei. Onhan täällä kauan, mutta kun siellä ei. No niin, anna anteeksi, kiitos. Oletko vettä? Anna vettä. No niin. Älä kaikkia kaide. Vesi on kallista. Tuohon vähän sen. Siihen vähän sen. Joo. Se on ruostunut. Ruostunut. Se katsoo 60 vuotta. Jori. No niin. Miten pitää tuoda kaupasta? No keitetään se kaurapuuro nyt oikein äkkiä. Kaurapuuro, niin että saapi nämä vieraat, vai mitä nämä oli? Oliko nämä vieraat vai? En tiedä mitään lienee. Kulkureet. Kaurarylliä, suolaa, voita tietysti siltä. Kaljaa. Tässä on sitä kaljaa, mutta otat sen verran sulle ja mulle. Hyvä, joo. Minä lähden. Minä keitän näitä. Kontti, niin. Ja minä jauhatan kahvia sillä Mitä kauppia? Onko kaljaa? Aamuksihan pitää olla kaurarylliä. Ihan totta tuossa kaljasta, siitä minua. Ei se ota kaurarylliä. Ei, mutta tekkeri, kaurarylli, kyllä kerri. Sitten voitakin olla. Suola. Voita. Suola. Ihan voita on. Suola. Onko mulla muuten perus... Mikä? Kalin. Aurinko paistaa. Onko huomiseksi muuten tavara? Tässä on perunoita. Niin, kun tuossa on tullut eteen. No niin, hyvä juttu. Hyvä, kaikkia löysit. Kaikki. No niin, keitetään äkkiä tämä kauraryyppuuro ja
Ai sä paat sinne tulen lähelle, että se lämmin. Niin. Kylmä liian pahaksi. No niin, tulee. Tuolla poika. Poikakin on siinä. Jopahan mihin se kahvihan oli? Suola vielä puuttuu. No niin, ja sitten aina se huomiset potut ja mitä sitä vielä piti? Ei siellä ollut, siellä pitää lähteä tillaan. No kai sanoa, että aamuksi pitää olla. Meillä on Pitääkö muuta tulla? No ainakin niitä pottuja ja vaikka sitä makkaraa, että saadaan keittää makkarakin. Hyvä, minä käyn. No niin, justi. Niin, oliko niitä pottuja? Näitä makkaraa? Kahvikin meinaa kuohua jo kuossa. No mitähän se muuta käski tuu? Hei, Leipää pitää verkosti olla vielä. Ja... Sitä munkkirasvaa ja vehnäjauhoja, että saadaan niitä munkkia paistaa huomenna. Vehnäjauhoja ja mitä rasvaa? Munkkirasvaa. Munkkirasvaa, niin, joo. Ja kaviaa kyllä kanssa sitten. Joo. Se muuten on semmoinen juttu, että kaurapuuro ja siihen kun pannaan temppu silmä, niin se on melkein perinen ruoka. Niiltä hojo. No niin, hyvä juttu. Kaikki onnistuu. Kaikki onnistuu. Huomenna tulee tavarit. Huomenna tulee tavarit ja huomenna päästään niitä munkkia paistamaan. Joo, mutta no niin paistetaanko me nyt tätä puuroa? Jopa se on hyvä. On tämä. Maistuu, vaikka sitä temppuakaan. Kyllä se vaan välttää. Eikö välttää? Välttää. Tai ei sitä niin kyllä saa sanoa asiakkaalle, että välttää. On tuonne kuitenkin. Sano, niin. Jokainen uitahannat on tullut tuolta. Katsoppa. Tuolla saarella on pari venettä tulossa. Niin, että ne on vielä niin kaukana. On Ja se ainakin ei saa tuosta sumatuolta suulla. Kyllä, joo. No joo, kyllä nämä kerkeä sitten. Mitä nämä oli nämä meidän vieraat? Mitä kulukurit? Kulukurit? Niin. Hölmöläiset. Kulukurit syömään. Hölmöläiset, tulkaa syömään, että kerkee meille syödään ennen kuin nuo tulee nuo oikeat ihmiset. Ja löytäisi Petteri ensin. Lautalle tuosta vaan. Eikä Ritko hakkaa lautalle. Hyvä kuule. Kiitos. Kauppiaskin on saanut niin ja pomokin on saanut ja kokkipoikakin on saanut ja minäkin sain. No nyt mentiin kokkiperäksi. Hirmuulet sukontavat, hirmuulet huomataan, hirmuulet parin löytävät ja vaat vannotaan. Onnen apiaen kaipaa, pojat tehköön taikojaan. Kun hirmuulet sulla on, niin tullan kyllä saa. Kiitoksia. Annetaan. Joo. Annetaan ääntä Pertille, joo. Vielä kerran raikuvat aplodit Hymyhuulille. Tuo voimamies oli aika voimakas mies. 1000 kiloa. Turhan riski mies sanoo kouvan sulo. No niin, nyt illan ohjelmassa on Marran vetämää yhteislaulua.